aamu täältä taas alkaa. Se on hyvä. Ei saa mennä olkkarille, jotta se kehittyy. Ja näin alkaa aamu taas Iisalmessa ja siinäpä se näkyy. Edellisessä pätkissä sitten, mikä se koulutus on jo. Mihinkä sitä oltais mönöössä. Mutta uskoisin, että minä siinä aika vahvoilla on, että kyllä ne semmosia yleensä ottaa, jotka on pitempään nyt työttömiä ollut. Tuossa on kuitenkin tuossa on hakijoita ollut 88. Sitä en tiedä, että paljonko ne on karsinut tuosta nyt tuohon haastatteluun sitten. Ehkä pari 30. Ja 12han siihen valittaa sitten lopulta. Nuo on just semmosia hommia, mitä minä tykkäsin tehdä, tuommoinen kiinteistönhuoltojuttu, niin siinä saa niin paljon touhuta kaikkea. Pihaatioita, kaikkea paskaa vittu, niin mulle pitää olla semmonen, että sinä saat touhuta mahdollisimman paljon.